Viimeinen rutistus nyt näissä voice-overeissa, eli Harry Potter-studiokierros jatkuu. Ja mun ehdoton lemppari Dolores Umbridgein huone. Siis okei, piti kysyä, onko tämä tyyppi hyvis vai pahis. Kuulemma tosi pahis, näin mulle kerrottiin. Mut hei, ihminen, joka käyttää pinkkiä, tai velho, joka käyttää pinkkiä, ei voi olla läpeensä paha. Vaaleanpunainen on aina hyvä väri ja maailma tarvitsee lisää pinkkiä ja glitteriä. Aika ihania pinkin sävyjä oli tämän tyypin huoneistossa ja vaatteessa. Kelpais varmaan mullekin. No todellakin kelpais. Joo, tosiaan matka jatkuu ja mun haahuilut tässä ihmeellisessä maailmassa sit lähdettiin kattelemaan näitä isoja hämähäkkejä, usvasta touhua sanon minä. Toikin on mikä hiinokka, kun tää nyt oli. Voi olla, että muistan taas väärin tai sanon väärin nimen. Tää oli siitä hauska paikka, että voi jestas, kun ukkonen jyrissä salamat löi, niin kyllä kiljuttiin ja huudettiin ja kiruttiin ja muuta. Että sitä kirkumisen määrää. Okei, mä pelkään ukkosta, mä inhoon hämähäkkejä, mutta en mä nyt ihan hysteeriseksi tuolla kuitenkaan heittäytynyt. Jep, ei siinä sen ihmeempää. Siellä tosiaan tehtiin semmoinen pieni lenkki. Siinä oli, että jos kärsii valoherkästä epilepsiasta tai kammoa hämähäkkäjä yli kaiken, niin suositeltiin, että ihmiset ei menisi sinne. Tyylikkäästi oli tehty hämähäkin verkot ja tyylikkäästi oli tehty ne, että miten nämä hämähäkit sieltä sitten tuli ja mitä ne teki. Että niin vähän tämmöistä pimeätä touhuahan tämä kuvaaminen oli. Joo, edelleenkään mulla ei ole mitään käsitystä, missä leffassa tämä nyt oli ja muuta, mutta kuitenkin tommosia hämähäkkejä sieltä sitten katosta tuli ja kyllä pelotti. Voi iik, voi iik, voi iik. No joo. Ja sitten siellä oli tämä itse hämäkäk. Näin mulle on kerrottu, että sen nimi on tämä hämäkäk. Se oli semmoinen muutaman minuutin spektaakkeli aina aika ajoin tämä hämähäkkien nousu ja lasku. Että siellä sitten osa vietti enemmän aikaa, osa vietti vähemmän aikaa. Että se nyt oli ihan vinkeä paikka. Lopun kaiken toi hämäkäk näyttää ihan kiltiltä kaverilta. Eikä mua ehkä noin isot kauheasti pelottaisi, että ne on ne pienet mönkiäiset, mitä täällä tulee vastaan. Siis mä kärsin oikeasti niin kuin aika kovasta arachnofobiasta. Pelkään kyllä noita hämähäkkejä ihan kiitettävällä volyymillä tälleen näin niin kuin normielämässä. Tosin mä nyt kammoon kaikkia ötököitä ja nilviäisiä muutenkin, että et sen takia voi marjamettäänkään saa, kun minä en voi mennä sinne, kun siellä on ötököitä. Ihan sama, vaikka tulisi karhu vastaan, niin se ei pelottaisi yhtään. Mutta siis ötökät. Juu, minä ja hämäkäk siinä sitten. Tämä valaistunut kaveri, en tiedä kuka tämä oli. Joku viisaampi voi laittaa vaikka kommentteihin, että kuka tämä on, mutta eikä nuokaan meidän Potterheadit kaikkia muistanut, vaikka ne on lukenut kirjat moneen kertaan ja katsonut leffat moneen kertaan. Tässä sitten Hogwarts Express lähtöhalli, laituri 9.3/4 osaa. Neiti lähti siinä tylypahkaan opiskelemaan. Toi nörtti ja neiti kävi kiertämässä siellä junassa, että sieltä tulee tämmöstä jonkun sortin videon pätkää tuossa kohta. Ei mitään kauheen isoa. Siellä oli sitten itse asiassa toisella puolella, niin oli, vai oliko samalla puolella, junan penkit, että siellä sai sitten green screenia vasten mennä istumaan ja ottamaan itsestään kuvaa, kun ollaan matkalla tylypahkaan siinä sitten, niin. Mutta tosiaan tämä on sieltä junan sisältä, että ne on vähän hankala kuvata, kun niissä oli ikkunat.
tai pleksit tai ikkunalasit, kummat sitten olikaan, niin se hieman hankaloittaa tuota kuvaamista ihan sen takia, kun tulee heijastuksia. Mutta anyways, kuitenkin erinäisiä hyttejä, missä ovat matkustelleet velho-opiskelijat kohti Tylypahkaa. Nämä on sinällään ihan hauskoja. Hauskoja tutustua näihin. Ja ei ne kovin isoja tiloja ole ollut, missä on kuvattu. Ja ne on ollut ihan tällaisia oikea juna. Hedwig ei ole maisemissa näköjään, kun oli häkki tyhjänä. Tämä oli sitten siinä ulkona niiden kahden studion välissä. Tämä on private drivea ja muuta. Tämä oli niin ihanaa, kun porukka oli aivan fiiliksissä, että oh, look snow. Ja mä olin just silleen, niin kuin, että oh, bitch, please, me ollaan Suomesta. Siellä oli feikki lunta koko ajan ilmassa ja porukka siellä sitten pyöri kädet ilmassa. Ja oh, snow, how lovely. No se on tietysti ihan kiva, että se oli kivaa. Mutta näin niin kuin Suomessa asuvana, niin lumi on just silleen, niin kuin, että no ei taas. Jos on aina talvella joka tapauksessa liikaa. Sinne pääs sitten apua. En kyllä muista, ketäs nää nyt on, kenen luona Harry Potter asui ennen Tylypahkaan lähtemistä. Niin sinne pääs tutustumaan sitten sinne niiden taloon. Tässä sieltä talosta sisältä. Siinä on Harryn koppi, missä Harry asusteli. Ja täällä sitten Tylypahkan kirjeet lentelee. Et ihan kivan näköistä. Se oli aika tommonen nopea kierros. Ei siellä hirveästi ollut nähtävää, mutta jotain pientä kuitenkin. Ja tosiaan tää välitila tässä ulkona oli näitten J&K-studion välissä ja sitten tästä siirryttiin sinne K-studiolle, mikä oli sitten enemmän tätä tosiaan teknistä puolta, että siellä oli sitten, miten näitä on tehty ja justiin enemmän näitä tällaisia hattuja, propseja, muita. Ja hatut oli kyllä ihan mielettömän ja justiin tämä modistin työ muutenkin, niin siinä kyllä. Ja sitten tietysti sillä puolella oli tämä viisto, kun jakos tämä nyt sitten on, missä on nämä kaikki tärkeimmät kaupat, missä velho-opiskelijan tarvitsee käydä ennen Tylypahkaan menemistä, että tulee ostettua nämä taikasauvat ja muut. Siinä on Ollivanderia ja kaikkea muuta, Weasleyn kauppaa ja muuta. Et varsin kiva. Tämä nyt tietysti oli silleen mullekin vähän tutumpaa, koska olen niitä niissä ekassa leffassa. Harry täällä opiskelee, ostoksia tekee. Siinä on Ollivanderin puoti. Että porukkaahan tuollakin piisas. Siinä on herra karamellimainos. Kivan ällö. Täällä on, siis nämä oli upeita nämä alkuperäispiirustukset. Ja nämä pienoismallit, nämä oli kerta kaikkiaan siis ihan uskomattoman hienoja. Toi muuten toi Tylypahka on. No siitä kerronkin itse asiassa tuossa myöhemmin. Siis ne on niin, niin käsittämättömän yksityiskohtaisia nämä pienoismallit, mitä on. Että näitä oli kyllä ilo kattella. Niin, tässä oli sitten Tylypahkan pienoismalli, mitä on käytetty myös niinä niin kuin kuvauksissa leffan. Joo, niin J.K. Rowlinghan kirjoitti Harry Potteria Edinburghissa. Siellä on muun muassa se yksi kahvila, missä se tykkäsi istua ja kirjoittaa. Niin Tylypahkan tähän ulkonäköön on J.K. Rowling ottanut ideoita niin Edinburghissa toimivasta sisäoppilaitoksesta. Itse asiassa, kun me lähdettiin toissa vuonna
Skotlannin reissulla ylämaan kierrokselle, niin ajettiin kyseisen paikan ohitten, niin siinä vaan opas kertoi, että se on just tommonen monitorninen vanha koulurakennus, niin sanot, siinä on niin kuin inspiraatio ollut Tylypahkalle. Että täytyy nyt sanoa kyllä, että kyllä toi Tylypahka niin kuin on ehkä hienompi. Mutta siis se on ihan kiva, että on niin kuin silleen napannut inspiraatiota sieltä oikeasta elämästä, kotikaupungista. Kai se nyt Edinburghista sitten on kotoisin, en ole varma. Joo, tää oli hieno siis. Siinä oli semmoinen aika harras tunnelma tässä, missä tää Tylypahkan pienoismalli. Siellä soi tosi kaunis musiikki, se on luultavasti siitä leffasta. Niin oli semmoinen hyvin, siellä ei kans niinku ihmiset kauheasti puhuneet, että porukka vaan niinku hyvin rauhallisena rauhakseen katteli. Sitä ja kiertelet, sen pääsi kiertämään niinku ihan ympäri. Niin kuin ensin siellä ylhäällä ja sitten tultiin alas, niin pääsi kiertämään ja siinäkin sitten välillä tosiaan tuli ilta ja sytty ikkunoihin valoja, niin se oli kyllä siis tosi, tosi kaunista. Ja tosiaan, kuten sanoin, semmoinen tavallaan jopa harrastunnelma oli siellä. Että mä just tässä oon miettinyt, että pitäisikö mun laittaa niin kuin näitä videoita vielä niin kuin silleen, että sen kuulisi sen musiikin. Että katsoa, että saisinko mä editoitua sitä vähän paremmaksi sitä musiikkia. Että kun tuossa nyt käsikamerassa ei nyt niin kauhean hyvä se mikrofoni ole. Että on kyllä ihan järjettömän yksityiskohtainen toikin. Totta kai, kun tota on käytetty niihin kuvauksiin, niin onhan sen oltava niin kuin paljon yksityiskohtia. Siis ihan täydellinen. Et kyllä siinä niin kun hattua nostaa näille alan ammattilaisille, ketkä näitä tekee. Että tota noin, niin ihan mielettömän hieno. Että sitten oikeastaan tämän jälkeen, kun tämä oli tämä Tylypahkan pienoismalli tässä, niin tämä oli tavallaan niin kuin viimeinen tämmöinen isompi propsi, jos nyt niin voi sanoa. Ja sitten tuli enää Ollivanderin, Ollivanderin, mikä tämä nyt on, taikasauva, varasto. Siis tämä oli kyllä siis... Tämä oli semmoinen hieno hetki olla tossa, vaikka mikään Potter-fani olekaan. Sitten se oli niin hauskaa, kun me oltiin kierretty toi, niin multa tultiin kysymään, että saisiko tehdä tämmöisen pikaisen kyselyn, että Warneria varten, että ne kerää käyttäjäkokemuksia. Niin ensimmäinen kysymys oli, kuinka suuri Harry Potter-fani olet? Silleen niin kuin, että no en ole. No, voisiko tähän nyt laittaa, että moderate? No, että ei voi, kun mä en ole ollenkaan fani. No joo, sitten nämä oli sitten hauskoja. Täällä oli tosiaan Ollivanderin taikasauvavarasto, niin siellä oli kaikkien leffojen tekoon on osallistuneiden nimet, että sieltä sitten etittiin Daniel Radcliffea ja Emma Watsonia, ja siinä tosiaan näkyi äsken J.K. Rowling. Mutta niitä tosiaan oli noita nimiä ja noita taikasauvalaatikoita aikas paljon. Tämän jälkeen sitten tuli matkamuistomyymälä ja sitten kierros loppui siihen.